No niin, hyvää huomenta päivää kaikille teille ja tervetuloa webinaariin, jossa käsitellään poistoiman lämmön talteenottoa vanhoissa kerrostaloissa. Mä olen Timo Vihervaara ja toimin myynti- ja markkinointijohtajana Oy Pamon AB:ssä. Tämä meidän webinaari kulkee sillä tapaa, että mä täältä kertoilen, näyttelen kuvia. Teillä näkyy siellä oikeassa laidassa sellainen kohta kuin questions. Te voitte sitä kautta lähettää kysymyksiä mulle. Käydään niitä sitten tuossa esityksen lopuksi lävitte. Jos tuo tapa kysymysten lähettämiselle tuntuu vaikealta, niin voitte laittaa myös sähköpostilla timo.vihervaara@pilpit.fi, niin mä voin sitten käydä lopuksi myös tuon sähköpostin kautta tulleita kysymyksiä lävitse. Mutta näin, lähdetään eteenpäin. Muutama sana yrityksestä. Oy Pamon AB on 32 vuotta toiminut ja ilmaa ihmisten hyvinvointiin. Perheyritys toisessa polvessa. Tuotemerkkejä meillä löytyy 2. On Kair, ilmanvaihtokoneet. Tämä tuotemerkki on sen 32 vuotta ollut markkinoilla. Siitä meidät ehkä parhaiten tunnetaan. Kairin koneet tänä päivänä on päiväkodit, hoivakodit, koulut, ravintolat, toimistot, tämän tapaisiin paikkoihin. Ja sitten on tämä Pilpit, tuotemerkki, johon tänään keskitymme. Ja se on sitten poistoilmalämmön talteenottojärjestelmä vanhoihin kerrostaloihin, eli täsmätuote siihen. Toimimme täällä Hollolassa, eli tuotanto, tuotekehitys ja myynti sijaitsee täällä. Ja meidän missio, eli olemassaolomme tarkoitus on puhdasta ilmaa ihmisten hyvinvointiin, energiaa ja ympäristöä säästäen. Hyvä, mennään päivän asiaan ja käydään tässä ensin kerrostalon energiatasetta lävitse. Eli tässä kuvassa on näytetty vanhojen tai olemassa olevien kerrostalojen energiatase. Ja tämä koskee nyt kerrostaloja, jotka on rakennettu ennen vuotta 2003. Eli tuona kyseisenä vuonna rakennuslupapykälät muuttuivat niin, että sen jälkeen edellytettiin lämmön talteenottoa rakennettavissa kerrostaloissa, mutta tuo vuosi on sellainen rajapyykki siinä, että sitä ennen rakennetuissa sitä yleensä ei ole. Kerrostaloon se lämpöenergia tulee useampaa reittiä. Yleisesti mielletään, että kaikki tarvittava lämpöenergia tulee sieltä kaukolämpöputkea pitkin, mutta näin se ei ole. Eli 60% siitä lämmitystarpeesta tulee kaukolämmöstä ja 40% sisällä olevista ihmisistä, auringosta ja sisällä tapahtuvasta sähkön käytöstä. Eli tästä syntyy se lämpöenergia, mikä siellä talossa kokonaisuudessaan tarvitaan. Ja se, mihin sitä sitten eniten hukkuu, niin se on tuo ilmanvaihto. 27–36% menee lämpöenergiasta taivaan tuuliin, jos siellä ei sitä lämmön talteenottoa ole. Seuraavaksi eniten energiaa menee tuolta viemärin kautta, eli jätevesipuolelta 21–24%. Sitten on ulkoseinät ja ikkunat tuolla 15 ja 25% välillä. Mutta lyhin takaisinmaksuaika ja ehkäpä vielä helpoiten toteutettavissa, niin tuo energiansäästötoimenpide tuolta ilmanvaihdon kautta, niin se on sillä tavalla erinomaisen kannattava ratkaisu, jonka tässä tuun teille nyt läpi käymään.
Tässä on kuvattu nyt tuo äskeinen esimerkkitalo siitä näkökulmasta, että sinne on laitettu lämmön talteenottojärjestelmä. Eli katolle vanha huippuimuri pois ja sen tilalle sitten pilpit-laite, jolla otetaan sitä lämpöä talteen. Lämpö siirtyy lämmönkeruunesteeseen, eli tuolla näkyy tuommoiset liuosputkistot, jolla se viedään sinne lämmönjakohuoneeseen. Lämmönjakohuoneessa on sitten lämpöpumppu, jolla energia siirretään tuonne aina ensisijaisesti talon lämmittämiseen, eli batteriverkostoon, ja toissijaisesti sitten käyttöveden esilämmittämiseen. Näin siitä saadaan ehdottomasti paras hyöty. Käyn nuo laitteet tuossa kyllä vielä tarkemminkin teille lävitse. No, tässä on sitten käyty koostetusti läpi, mihin lämmön talteenottojärjestelmä parhaiten soveltuu, niin kerrostalot ja toimistorakennukset, myöskin teollisuusrakennukset, mikäli niiden ilmanlaatu on verrattavissa näihin edellä mainittuihin. Eli ei tolkuttoman likasta ilmaa, niin silloin voidaan pilpittiä hyödyntää myös tietyissä teollisuusrakennuksissa. Mutta jos puhutaan nyt asuinkiinteistössä, niin siellä on tuo huoneistojen määrä, ihan minimi on se 16 kappaletta, tai se ilmamäärä 400 litraa sekunnissa. Eli se on se meidän pilpitin ilmamäärän alaraja. Tästä myöskin tulee se, että pienemmällä ilmamäärällä niin se talteen saatavan energian määrä on sen verran pieni, että takaisinmaksuaika menee siinä kohtaa aika pitkäksi. No sitten koneellinen ilmanvaihto tai sitten painovoimaisen ilmanvaihdon koneellistaminen. Käytännössä ne kohteet, mitä Suomessa on tehty, niin lähes 100% on näitä koneellisella ilmanvaihdolla varustettuja, joissa sitten muutetaan tämä lämmön talteenottojärjestelmä tai laitetaan siihen mukaan. Että nämä painovoimaisen ilmanvaihdon koneellistaminen, se on jo merkittävästi isompi projekti ja no niin kuin lähtökohtaisesti voi sanoa, että ne hormit, mitkä siellä painovoimaisessa ilmanvaihtotalossa on, niin ne edellyttää pinnottamista, tiivistämistä. Että ne on poikkeuksetta sen verran harvoja, että niiden koneellistaminen ei suoraan onnistu. No sitten on tuo vuosiluku 2003 ja sitten ehkä sellainen yleensä tuo tulee vastaan, että jos on vaikkapa 2 tai 3 kerrostalon ryhmä, jolla on yksi yhteinen lämmönjakohuone, niin helposti mielletään, että no emme saakaan kuin siihen yhteen taloon sen lämmön talteenoton, mutta käytännössä noita liuosputkia pystyy viemään kanaalissa talojen välillä, kaivaan sinne ojaa ja viemään sitä kautta. Ja itse asiassa on aika kustannustehokastakin, että se tarjoaa mahdollisuuden kyllä. Ja sitten oikeastaan noissa kuvissa, mitä tuossa nyt näkyy, niin oikeassa alalaidassahan on sellainen talotyyppi, yksirappunen niin sanottu pistetalo, joka yleensä mielletään, että nämä on niitä parhaita lämmön talteenoton kohteita. Toki näin, monta kerrosta päällettää ilmamäärät riittävät, mutta myöskin tuollainen pitkänmallinen talo, niin kuin tuossa vasemmassa kuvassa näkyy, niin siellä on sitten useampia rappuja, useampia ilmanvaihtokoneita ja joissain tapauksissa, jos on ilmamäärät sellaisia, niin pystytään myös tekemään näitä yhdysputkia, jolloin useampia huippuimureita voidaan korvata yhdellä pilpit-laitteella. Mä näytän siitäkin teille tuossa kuvaesimerkin, että miten se sitten järjestyy. Mutta tuossa niin kuin muutamia reunaehtoja, mihinkä lämmön talteenottoa pilpitillä kannattaa miettiä. Tässä on kuvattuna sitten tämä meidän pilpit-laite, eli
yksinkertaisuudessaan 22 asteista ilmaa otetaan huoneistosta. Tämähän on niin kuin lähtökohtana erinomaisen hyvä lämpöpumppu paletille ja talteenotolle, kun tuo 22-asteinen ilma saadaan sieltä ympäri vuoden, että siinä mielessä niin kuin tasainen energian tulo sitä kautta. Me suodatamme sen huoneistosta imettävän ilman ensin, jotta tuo meidän puhallinmoottori ja lämmön talteenottopаттeri pysyvät puhtaana ja patteri lämmön talteenottokykyisenä. Eli silloin se ottaa aina tasaisesti energiaa talteen eikä sitten likaa ole sitä estämässä. Mutta tosissaan ilma ajetaan tuon renkaanmallisen patterin lävitse ja niin, että se jäteilman lämpötila, mikä sitten harakoille puhalletaan, niin se on 3 astetta tai enemmän. Tuon 3 asteen alle ei mennä. Ilmamäärä, mitä tämä laite käsittelee, niin se on 400-2000 litraa sekunnissa, joka noin asuntomäärissä on sen 15-60 asuntoa per pilpitti. Painoa tuolla laitteella on 314 kiloa. Kuljetuksen ajaksi tai haalauksen ajaksi voidaan 3 osaan jakaa tuo laite. Siitä näkyy myöskin sitten hetken päästä niitä kuvia ja eri variaatioita. Yksi sellainen tärkeä asia, kun näitä suunnittelette, niin on huomioida se, että nyt kun me muutamme ilman lämpötilaa 22 asteesta tuonne 3 asteeseen, niin siellä kondensoituu vettä vuorokaudessa jopa 500 litraa, eli se on asia, jolle on hyvä muistaa miettiä se hallittu pois vienti. Ja käytännössä meillä on tuon patterin alla ruostumattomasta teräksestä tehty vedenkeruu-allas ja siitä on sitten viemäri 32 millinen putkilähtö, joka vesikatolla ollessaan pilpitistä, niin se yleensä johdetaan sinne viemärin tuuletusputkeen. Ja saattolämmityskaapeli laitetaan sille matkalle pilpitistä siihen viemärin tuuletusputkeen, niin sille välille saattolämmityskaapeli. Ja meillä on sitten tuo sähkö- ja automaatiokeskus tuossa pilpitin alaosassa, niin siellä on myös ohjaus ulkolämpötilan mukaan tälle saattolämmitykselle. Ja tosiaan tästä pilpitistä on meillä 3 eri versiota. Tämä mitä nyt tuossa ruudullanne näkyy on 20U eli ulkomalli vesikatolle sijoitettava laite ja tuossa näkyy nyt sitten kuinka se saadaan osiin. Vesikatolle laitettaessa tuolla osiin menemisellä nyt ei kovin suurta virkaa ole, koska yleensä se on nosturihommia kun se sinne laitetaan, mutta sitten näillä seuraavilla eli S niin kuin sisämalli, tämä voidaan laittaa kammiohuoneeseen eli ilmanvaihtokonehuoneeseen tai sitten sinne ullakolle, jos on ullakkotilassa se nykyinen ilmanvaihtolaite. Ja tämä saadaan ositettua niin, että tuo alaosa 782 milliä, niin semmoisesta oviaukosta saadaan sitten haalattua ullakolle. Sen lisäksi on sitten vielä tämä K-malli, eli kammio ilmanvaihtokonehuoneeseen tarkoitettu malli. Ja tässä on nyt sitten sillä tavalla, että toi puhallin ja patteriosa näissä 3 mallissa on aina sama, mutta katto ja alaosa sitten vaihtuu. Ja tässä kun tarkkaan tuota kuvaa katsotaan, niin esimerkiksi tuossa katossa, niin siinä ei ole jäteilmakanavalle reikää lainkaan, koska ne kammiot on tosi ahtaita ja monesti siinä ei paljon putkemutkaa sitten tehdä sille jäteilmakanavalle, niin se, että saadaan se oikealle kohdalle, niin tehdään se reikä asennuspaikalla, on se sitten kantikas tai pyöreä, niin saadaan sillä tavalla niin kuin helpotettua sitten sen kanavatöitä siellä kohteessa. Sitten tuo alaosa,
kuvassa näkyykin noita pultteja tuolla kulmissa, eli se on pulttiliitoksin kasattu, ja jos on niin, että se korkeus siellä kammiossa on tosi tiukka, niin se voidaan sitten vaikka tuo jalusta kasata sen jälkeen, kun patteri on pönkätty lähelle kattoa, niin pystytään asentamaan se ahtaisiinkin kammiohuoneisiin. Eli tässä ton Pilpitin kokonaiskorkeus on 1360 milliä, että noin 1,5 metrinen kammio, niin semmoiseen se saadaan mahtumaan. No sitten näitä järjestelmässä tarvittavia muita osia, mistä tämä lämmöntalteenottojärjestelmä kokonaisuudessaan koostuu, niin on tämä pilpittilaite. Sitten siellä tarvitaan lämpöpumppu, käytännössä maalämpöpumppu vastaava. Yleensä nuo lämpöpumppujen tehot on 20–60 kilowattiin, että sillä välillä niissä pelataan. Ja meidän mitoitusohjelmallahan sitten tuolta saa ilmamäärän perusteella katsottua, että minkä kokoinen pumppu mihinkin kohteeseen on sopiva. Yleisin pumppu on 40 kilowattia ja tuommoisena karkeana nyrkkisääntönä voisi sanoa, että kilowatti per huoneisto niin osuu aika lähelle siinä pumpun mitoituksessa. Eli jos on 45-huoneistoinen kerrostalo, niin 45 kilowatin pumppu on todennäköisesti aika osuva. Mutta niin kuin sanoin, niin valintaohjelman kautta laskien niin saa sitten tarkasti. Tuossa lämpöpumppuasiassa on huomioitavia asioita muutamia, kun valitsette sitä pumppua sinne. Ensin on tietysti fyysiset mitat, että se mahtuu oviaukoista sinne paikallensa. Toinen on sitten, niin joskus on törmätty, niin on se äänitaso, eli kannattaa tarkistaa se lämpöpumpun ääni, minkälaista ääntä tuottaa, että niissä on aika paljon eroja ja yleensä kerrostaloissa niin sen lämmönjakohuoneen yläpuolella on asuinkiinteistö, asuinhuoneisto, niin ettei tule sitten asumista haittaavia ääniä, niin sen voi suunnittelupöydällä ennaltaehkäistä. Sitten on tuo sähkönsyötön riittävyys myöskin, kun mennään tuonne 60 kilowattiseen tai jos laitetaan sitten vielä useampi pumppu, että jos on vaikkapa 3 talon yhteinen lämmönjakohuone, niin sinne saattaa tulla sitten useampia pumppuja, niin silloin täytyy selvittää, että sähköpääkeskuksessa on varaa lämpöpumppuja kytkeä. Sitten siellä on tuo energiavaraaja, myöskin lämmönjakohuoneeseen sijoitettava 500 1000 litraa. Yleensä näissä käytetään 500 plus 500 litrasia, koska saadaan haalattua helpommin sinne sisään. Kun ollaan tuolla 70-luvun kerrostalojen kanssa tekemisissä, niin yleensä nämä molemmat, eli lämpöpumppu ja varaaja mahtuu sinne lämmönjakohuoneeseen, mutta kun tullaan sitten uudempiin kerrostaloihin, niin lämmönjakohuoneeseen ei mahdu kuin yleensä lämpöpumppu, ja sitten varaajalle pitää etsiä paikkaa seinän takaa, ja onko se sitten pyöräkellari tai joku muu. Yleensä aina paikka löytyy, mutta vähän päänvaivaa tulee enemmän. No sitten on liuosputkistot, eli sieltä katolta, pilpitiltä lämmönjakohuoneeseen tuolla lämpöpumpulle, niin 50–63 millinen eristetty koteloitu putkisto. Reittejähän on tuossa niin kuin oikeassa yläkulmassa olevassa kuvassa näkyy, niin on tuo julkisivureitti. Ehkä eniten käytetty on juuri tuo. Sitten voidaan tuolla porraskäytävässä alas. Sitten voidaan tulla, jos on käytöstä poistettu roskakuilu, sitä voidaan useasti hyödyntää, että tullaan sitten sitä kautta katolta alas. Ja tuossa on huomioitava se, että nuo liuoslämpötilat, mitkä tuolla putkistoissa menee, niin ne on 0 ja 10 asteen välillä, että siellä ei sen lämpöisempää
lämpöisempää nestettä menee, että monesti se mielikuva, että se energia tuossa matkalla häviää, kun siellä 60 asteista tuodaan, mutta näinhän se ei ole, että lämpöpumpulla sitten nostetaan se lämpötila sinne lämmitysverkostossa käyttökelpoiseksi. Sitten erittäin tärkeä asia tässä järjestelmässä kokonaisuudessa on tämä kaukohallinta. Eli tuo pilpitti on varustettu automatiikalla. Siinä on lisävarusteena sitten vielä tämä kaukohallinta, Ownetin valvomo, josta sitä päästään ohjaamaan, seuraamaan. Saadaan säästöraporttia, eli nähdään mitä siellä on säästöä syntynyt ja myöskin nämä huoltotarpeen ilmoitukset. Eli nyt kun meillä on kysymyksessä sellainen järjestelmä, joka tuottaa lämpöä yleensä sen kaukolämmön rinnalle, ja jos me emme valvoisi tätä järjestelmää, niin voisi käydä pahimmillaan niin, että se talon lämmitysjärjestelmät asukkaiden mielestä kaikki pyörii hyvin, ketään ei palele, mutta sitten kun katsotaan säästöjä, niin se voikin olla, että lämpöpumppu on ollut puoli vuotta pois päältä, koska silloin jos pumppu ei tuota lämpöä, niin kaukolämpö ajaa sen talon lämpöiseksi ja näin ollen asukkaat eivät pysty valvomaan sen lämpöpumpun toimintaa. Että se vaatii tämän valvomon, että kannattaa ehdottomasti se automatiikkapuoli aina miettiä noissa loppuun asti. Tässä on nyt kuvattu sitten tuon kaukohallinnan prosessikaavio, eli mitä sieltä päästään näkemään ja mitä siellä mitataan. Eli nyt kun me lähdetään tuolta oikeasta laidasta liikkeelle, niin siellä mitataan huoneistosta imettävän ilman lämpötilaa, joka tässä tapauksessa on 22 astetta. Siellä mitataan kanavapainetta, 131 paskaalia tuossa kohtaa. Sitten tuossa on PDE 31, niin siinä on tuon suodattimen paineeromittaus. Ja tätä me mitataan sen takia, että me saadaan siitä suodattimen vaihdosta ilmoitus, eli ei vaihdeta kalenterin mukaan, vaan vaihdetaan tarpeen mukaan. Ja sieltä automaattisesti sitten ilmoitus tulee joko tekstiviestinä tai sähköpostina, kuinka se halutaan, ja että milloin on suodattimen vaihdon hetki. Sitten siellä on ilmamäärämittaus. Tässä tapauksessa 1352 litraa sekunnissa on ilmamäärä. Sitähän tässä pystytään portaattomasti säätämään, kun on EC-tasavirta puhaltimet. Siellä mitataan myös tuon puhaltimen ottotehoa. Ja kun ilmamäärä on tiedossa, niin saadaan tuo SFP-luku laskettua, joka tässä tapauksessa on 0,69. Sitten siinä näkyy tuo patteri, punaista ja sinistä nuolta, eli liuoslämpötilamittaukset, liuosvirran mittaus ja vasemmalla lopuksi tuo jäteilman lämpötila. Me mitataan myöskin lämpöpumpun ottotehoa, eli sinne tulee ottoenergiamittari ennen lämpöpumppua, ja kun me tiedetään nuo liuoslämpötilat ja liuosvirrat, me päästään laskemaan sitä kautta talteenoton tehoa ja koppikerrointa. Eli tähän pohjautuu sitten tämä meidän säästölaskelma. Ja kaikkia näitä arvoja, mitkä nyt tässä kuvassa näkyy, niin niitä mitataan minuutin välein ja me saadaan sieltä tällainen trendiseuranta. Eli kun järjestelmää optimoidaan ja haetaan siitä sitä parasta hyötyä, niin tämä on erinomaisen hyvä työväline siinä kohtaa, kun pystytään menemään vaikka vuosi taaksepäin jotakin tiettyä mittausarvoa katsoen, niin helpottaa optimoijan työtä. No sitten muutama esimerkki asennuksesta. Eli tuolla näkyy nytten pilpitti asennettuna sinne vasemmassa yläkulmassa vanhan puhallinkoneen
pedin tilalle ja tässä esimerkkikuvassa on sitten otettu tuosta Pilpitin kyljestä yhdyskanava toiseen poistokanavaan, jossa on aiemmin ollut puhallin, mutta nyt se on niin kuin nämä kaksi puhallinta korvattu yhdellä Pilpitillä. Ja tuolla tavalla, kun noita ilmanvaihtoyhdyskanavia tehdään, niin se on tietysti sitten eristettävä ja pellitettävä hyvin, jotta se lämpö ei sitten siitä poistoimesta karkaa tuossa välillä. Oikeassa yläkulmassa näkyy sitten vähän samanlainen esimerkki siitä vanhan ilmanvaihtokoneen pedin päälle istutettu pilpitti. Käy siihen, on kuin piippu muiden piippujen joukossa. Vasemmassa alakulmassa näkyy sitten liuosputki kotelointia, eli siellä on käytetty tuommoista valmiskoteloa, missä putket on sitten eristettynä. Ne on katollakin koteloitava, että jos sinne jättää sen solukumieristeen, niin ne ei pitkään siellä ole linnut. Linnut käy kyllä tekemässä tehtävänsä niille. Eli eristeet poistuvat. No tässä on sitten laskentaesimerkki eräästä kohteesta, joka on 34-asuntoinen. Kaukolämmön hinta 83 euroa megawattitunnilta ja sähkön hinta 110 euroa megawattitunnilta. Nämä on verollisia hintoja, mitä tässä nyt teille näytän. Eli tämä taloyhtiö on maksanut kaukolämmöstä lämmityksestään 21 000 euroa vuodessa ja kun sinne laitetaan lämmön talteenotto, niin täällä on laskettu lämmityskustannukset 9 900 euroa, eli säästöä vuodessa pikkusen reilu 11 000. Eli periaatteessa kun me tullaan sellaisiin taloihin, jotka on rakennettu 90-luvun lopulla siinä 2000 vuoden alussa, siellä on silloin hyvät eristeet yläpohjassa, hyvät eristeet seinissä, siellä on eristyslasi-ikkunat ja jos siellä on sitten se pelkkä poisto ilmanvaihtokone, niin se on suurin energian hukka ja se on niin kuin valtava, mitä sieltä pystytään säästämään, että sitä ei niin kuin huku sieltä muista kohteista niin paljon, niin sellaisissa uudemmissa päästään kyllä erinomaisiin säästölukemiin. Toki niissä pääsee niissä 70-luvun kohteissakin, mutta niin kuin tässä esimerkissä me ollaan nyt niin kuin, ollaan tuossa tasolla reilu puolet säästetään, niin siellä ehkä ollaan sitten 35-45% huitteilla, mitä päästään noissa vanhemmissa taloissa. Tuohon on laskettu esimerkki nyt siitä, että kuukausisäästö 925 euroa, jos se olisi tasaista säästöä, ja investointi, tuommoinen paketti asennettuna noin karkeasti 90 000 euroa, ja jos siihen otetaan 10 vuoden laina taloyhtiöille 3% korolla, niin se kuukausierä on 869 euroa. Eli oleellista tässä on se, että taloyhtiön ei tarvitse vastikkeita nostaa, vaan syntyneillä lämmityssäästöillä voidaan hoitaa tämä investointi pois. Toi on tärkeä juttu siellä taloyhtiötasolla. Tässä esimerkissä takaisinmaksuajaksi tulee 8,1 vuotta ja järjestelmän tuotto 30 vuodessa 641 000 euroa. 30 vuotta on se laskennallinen elinkaari, mitä me on tälle järjestelmälle niin kuin mietitty ja näille yleensä mietitään. Tuossa meidän säästölaskelmassa on huomioitu asioita sillä tavalla, että esimerkiksi tämä huoltokustannukset, suodattimen vaihdot on otettu huomioon siinä. Siinä on huomioitu se, että lämpöpumpun kompressorin elinkaari on 15 vuotta, se on jyvitetty alusta alkaen sitten tuosta säästöstä pois, että sillä tavalla pyritty tekemään se säästölaskelma hyvin todenmukaiseksi. Ja toi laskuri tosiaan löytyy sieltä meidän nettisivuilta
www.pilpit.fi ja säästölaskuri. Sieltä saa semmoisen suuntaa antavan laskelman ilmamäärän syöttämällä tai huoneistomäärän syöttämällä, mutta sitten kun sinne kirjautuu, niin kun suunnittelijoiden ehdottomasti kannattaa ne tunnukset täältä meiltä pyytää, niin sieltä löytyy sitten nuo suuntaan antavat investointikustannukset, ja siellä pääsee mitottamaan niitä asioita haluamallaan tavalla. Sieltä löytyy valmiita kytkentäkaavioita ja muuta suunnittelun tukiaineistoa, eli elämää helpottavia asioita. No, tässä on esimerkki sitten siitä säästöraportista. Eli kuukausittain sieltä Valvomon kautta saadaan raportti sähköpostiin. Ja tämä on hyvä juttu siinä mielessä, että myös se seuranta on siellä asukkailla ainakin hankinnan alkuvaiheessa. On yleensä kiinnostusta näitä katsoa ja sillä tavalla ei jää sitten sen varaan, että kun on se taloyhtiön tilinpäätöskokous, niin sitä jännitetään, että tuliko säästöä vai ei, vaan saadaan se joka kuukausi tämän pohjalta selville. Tässä esimerkkitapauksessa nyt oikeastaan näette noiden kuukausien kohdalta sen, että talvisaikaan säästö tehdään, että kyllä se kesäajan, tietysti kun lämmitystarvetta ei ole ja esilämmitetään käyttövettä, niin silloin säästöt ovat huomattavasti pienempiä, mutta talvella saadaan parhaat säästöt. Joo, tässä on vielä kerrattuna näitä meidän valintaohjelmistohommaa. Sieltä saadaan mitoitustieto, koneajo ja säästölaskelma. Siellä on nuo valmiit kytkentäkaaviot, valmiit automatiikkakaaviot. Ja sitten se, että sieltä löytyy sitä investointikustannusta, niin se on ollut monelle varsin mielenkiintoinen, koska on sellaisia budjettihommia, että taloyhtiö kysyy suunnittelijalta, että mitä suurin piirtein maksaisi ja mitä suurin piirtein säästäisi, niin tuon avulla pystytte kalkuleeraamaan sitä. Tuossa on sitten meillä henkilöitä, joilta tukea saatte. Pasi Paaso, meidän tekninen johtaja ja suunnittelija tukea tarjoilee täältä. Samoin Toivosen Matti on meidän tekninen asiantuntija, niin siinä on heidän yhteistiedot, niin jos on sellaisia teknisiä, syvällisiä kysymyksiä, niin näiltä kavereilta sitten löytyy apua niihin. Tässä on esimerkki sieltä meidän valintaohjelmiston kautta otetusta koneajosta. Eli siinä on kohde, jossa poistoilmamäärä on 1200 litraa sekunnissa ja silloin sinne on valittu 40 kilowattinen pumppu. Sieltä näkyy patterilta saatavat tehot, lämpötila ennen patteria 22 astetta, lämpötila patterin jälkeen 4, meno- ja paluuveden eli sen keruunesteen lämpötilat ja nestevirrat, nesteen painehäviöt, eli tätä kautta pääsee mitoittamaan sen liuosputkiston sitten kohdalleen. Ja näitä mitoituksia kun teette, niin nämä tehdään aina sillä normaali ilmamäärällä. Et taloyhtiössähän on yleisesti se, että siellä ajetaan 18 tuntia normaalilla ilmamäärällä vuorokaudessa ja sitten 6 tunnin verran tehostuksella, niin ne tehostusjaksot tulee sitten plussana päälle, mutta tämä mitoitus tehdään normaali ilmamäärällä. Ja silloin päästään niin kuin parhaaseen lopputulokseen. No, tässä on esimerkki siitä säästölaskelmasta, eli tuolla laskentatiedot alhaalla, niin me tarvitaan siellä se ilmamäärä, normaali ilmamäärä, me tarvitaan kaukolämmön kulutus, käyttöveden kulutus
ja sitten sähkön hinta ja kaukolämmön hinta. Niin tämän pohjalta se tekee sitten tämän säästölaskelman ja antaa sen karkean investointikustannuksen, jolla pääsee niin kuin näppi tuntumaan tuossa hommassa. Hyvä. Tässä niin kuin pikaisesti läpikäytynä tämä meidän Pilpit-järjestelmä. Jos meille kysymyksiä tullut tänne, otetaan tuo sähköposti lävitte. Ja kysyä voi nyt ja kysyä voi kyllä sitten luonnollisesti esityksen jälkeenkin, että jos vaan mieleen kysymyksiä tulee, niin laittakaa niitä vaan tänne meille. Täällä on kysymystä tullut. Mites me saadaan ne tästä vielä näkymään? Pieni hetki. No niin, täällä on kysytty nyt sitten kaukolämmön tuottajista ja millaisiin ehtoihin kaukolämmön tuottajat suostuvat. Saako mitoitus virtaamaa pienentää millään ehdoilla? Joo, tämä on hyvä kysymys ja tämä on sellainen kysymys, että nämä kaukolämpöyhtiöt noin alueellisesti, niin niillä on vähän erilaisia käytäntöjä. Se, että 100% lämmitystarpeen mukaanhan se kaukolämmön vaihdin tulee edelleen mitoittaa, vaikka lämmön talteenotto laitetaan. Et siitä ne ei niin kuin tingi, se on se paketti. Mutta sitten tilausvesivirran alenemaa, niin yleensä taloyhtiöt sen saavat. Se, että millä aikajänteellä, niin siinä on eroja, että joku energiayhtiö sanoo siinä kohtaa, kun kytkentäkaaviota näytetään, että juu, tämä on hyvä ja muutetaan tilausvesivirta pienemmäksi. Sitten on niitä, jotka sanoo, että seurataan vuosi ja on niitä, jotka sanoo, että seurataan 2 vuotta. Eli tapauskohtaista, mutta tämä oli hyvä, kun tämä tuli nyt täällä esiin, niin tässä on tärkeää muistaa, kun näitä mietitte, suunnittelette suunnitelmia tai suunnittelette hankkimista, niin se yhteistyö tämän kaukolämpöyhtiön kanssa on hyvin tärkeässä roolissa, että kannattaa ne ajatukset kytkentätavasta niin ehdottomasti hyväksyttää siellä kaukolämpöyhtiöllä ja sitten sen jälkeen vasta lähtee tekemään sitä hommaa. Sitten katsotaan, oliko meillä vielä kysymyksiä. Joo, täällä on onko pumput yli vai alle 3 kiloa kylmäainetta sisältäviä? Erittäin hyvä kysymys. Alle 3 kiloa sisältäviä pumppuja yleensä käytämme, eli jos on 60 kilowattinen pumppukin, niin se on 2 kompressorilla tuolla ollut, niin silloin ei tule näitä vuosittaisia kylmäainetarkastuksia, kun on alle 3 kiloa. Se on säästöä huoltokustannuksissa. Kuinka suuri on lähtevän lämmitysveden maksimimitoituslämpötila systeemeissänne? Tämmöistä kysytty. Siis toihan on lämpöpumpulla päästään maksimissaan sinne 65 asteeseen, mutta sehän ei taas niin kuin tietysti hyötysuhteiltaan ole kovin järkevää ainakaan pitkällä aikataululla sitä tehdä, että melkein se jää sinne niin kuin 5-8, mitä tuolla käytetään. Ja tämähän toimii niin, että mitä
pumppu tuolta antaa, niin se aina kaukolämmöllä sitten priimataan, että jos järjestelmä pyytää vaikkapa 55 asteista vettä, niin pyritään pumpulla ajaan sitten pari astetta alle ja sitten kaukolämmöllä priimataan sitä. Saadaan se säädettävyys pysyyn parempana. Sitten on kysytty, voisiko poistoilmalla ladata tietyissä olosuhteissa maakeruuta ja voiko niitä yhdistää sarjaan? Joo. No tämä on sellainen, nyt niin kuin ensimmäinen otetaan toi maalämmön ja lämmön talteenoton yhdistäminen, niin onnistuu hyvin ja niitä on paljon tehtykin. Yksi huomioitava asia on se, että me käytetään glykoolipohjasta keruunestettä tuossa meidän pilpitissä. Maalämpöpuolella käytetään taas etanolipohjasta, eli se on eri liuos. Jos toimitaan niin, että se liuosvirta pyörii aina, se ei kesäaikaankaan pysähdy, niin silloin pilpitissäkin voidaan käyttää sitä etanolipohjasta. Eli ongelma on siinä se, minkä takia me käytetään glykoolipohjasta, niin kun liuosvirta kesäaikaan pysähtyy, ei ole lämmitystarvetta, niin silloin siinä käy niin, että se neste siellä katolla putkistoissa saattaa höyrystyä, jota kautta tulee ilmaa siihen järjestelmään. Sen takia on se glykoolipohjainen meille. Mutta sitten voi tietysti lämmönvaihtimella tehdä sen, että jos haluaa pitää eri nesteet katolla ja eri nesteet maassa, niin sen voisi lämmönvaihtimen kautta, mutta siinä häviää aina vähän sitten hyötysuhteessa. No sitten tämä lämpökaivojen lataaminen kesäaikaan. Meillähän on kesällä se tilanne tuolla, että me saadaan enemmän energiaa talteen kuin mihin me sitä tarvitsemme. Ja on tehty niin, että ladataan sitä maakaivoa, jolloin sitten alkusyksystä niin sieltä saadaan vähän parempaa hyötyä. Tämä on erittäin vaikea asia laskea, eli miten ne pohjavedet siellä menee ja meneekö se lämpö naapurin kaivoon vai jääkö se omaan kaivoon, mutta niitä kohteita, mitä tuolla on tehty, niin ihan positiivisia kokemuksia sieltä on saatu. Mitä lämpöpumppua suosittelette? Meillä ei sillä tavalla ole niin kuin merkkisidonnaisuutta, että oikeastaan ne reunaehdot siinä niin kuin pumpun kohdalta kerroin, että mahtuu fyysisiltä mitoilta, että mahtuu lämmönjakohuoneeseen, on äänitasoltaan alhainen ja se, että on niin kuin kylmäainetta vähän, ehkä se on semmoinen huomioitava asia siinä kanssa, että kyllä siihen käy niin kuin ihan näisten ehtojen pohjalta pumppu kuin pumppu, että ei sillä tavalla ole lukittu merkkiä. Voiko aurinkokeräimen laittaa sarjaan myös? Kyllä voi, on tehty, on ihan hyvää hyötyä saatavilla, eli vaihdin väliin ja sitten liuosta lämmittämään, niin sitä kautta meillä on sitä tehty. Et sitten jos tehdään sillä tavalla, että halutaan suoraan sitä aurinkolämpöä kierrättää sinne varaajalle ilman lämpöpumppua, niin täytyy vain ne putkimateriaali olla terästä, koska se lämpötila nousee sen verran korkeaksi. Yleensä me käytämme PE-putkea, PEMmiä, PEHiä noissa, niin mutta sitten terästä. No nyt tuli lämpöpumpusta. Toimiiko lämpöpumppu kiinteällä vai vaihtelevalla lauhdutuksella? Erittäin hyvä kysymys. Pumppukohtainen. Riippuu sitten pumpusta, että minkä sinne valitsee, niin sen mukaan menee se. Hyvä. Sieltä tuli mukavasti kysymyksiä. Kiitos niistä. Ne on käyty läpi. Nyt jos jollekin jää mieleen sellainen kysymys, joka hetken päästä tulee, niin ei muuta kuin soittaa tai laittaa sähköpostia, niin kyllä me täältä niihin sitten vastailemme.
Mutta tässä kohtaa kiitos teille osallistumisesta. Toivottavasti tämä edesauttoi teitä suunnittelutyössään tai mietinnössä lämmön talteenottoprojektien suhteen. Ja ensi viikolla meillä webinaarit jatkuu, eli KAIR-ilmanvaihtokoneet ja valintaohjelmisto on sitten ensi viikon tiistaina 13.30. Mikäli sen lajin asiat kiinnostaa, niin tervetuloa sinne. kair.fi-sivulta löytyy sitten osallistuminen, linkki ja sisältö. Mutta mä toivotan teille kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa ja ollaan yhteyksissä ja ollaan kuulolla. Kiitos. Heipä hei.